Neljäs lähtö, lähtöauto liikkeellä, Toto 65 pelin avauskohden LVI neloset yhteistyössä. Kyseessä ryhmä Elämin verisille 2620 metriä juostava matka enintään 150 000 euroa tienanneille. Neljäs lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukko numero 5, Back Simone. Ulkoa kiihtyy kovaa 8, Jolly Roy. Ja Jolly Roy ristää johtopaikan. 4 Tapiro Jettoista rata ensimmäisenä, 3 PVT Cesar johtavan kannassa. Sisällä 3. 1 Elliot Webb. 4 sisällä 9 Kvidias First. Toista seuraavana 7 Piece of Glory. Sitten rinnakkain hännillä 6 Mr. Big Star. 2 Konny Sisu. Kun 4 Tapiro Jette hiilostaa kärkihevosta, haluaa kärkeen. Ja Tapio Perttunen saa haluamansa. Tapiro Jette siirtyy johto nimeksi. Lähdössä 4. Avauspuolikas aikaan 11.0. Kaksi kierrosta maaliin. 8 Jolly Roy seuraa. 3 sisällä 3 PVT Cesar. Takanaan 4 sisällä 9 Elliot Webb. 5 sisällä 9 Quidias First. Ja sen rinnalla vasta toisen radan ensimmäinen hevonen. Se on 7 Piece of Glory. Se on siinä tosiaan viidennen sisäparin kohdalla. 6 sisällä on 6 Mr. Big Star. Takanaan alkuun laukannut 5 Back Simone. Toista rataa toisena 2 Konny Sisu. Takasuoralla ollaan. Kärjessä jatkaa suosikki 4 Tapiro Jette. Takanaan 8 Jolly Roy. 3 sisällä on 3 PVT Cesar. Tahti tasaantui toisella puolikkaalla, tonnin väliaika 16.3. 7 Piece of Glory etenee pikkuhiljaa lähemmäksi johtavaa toista rataa pitkin. Toinen ulkona 2 Konny Sisu ja kolmanteen ulos vaihtanut 6 Mr. Big Star. Sisällä 4. puolestaan 1 Elliot Webb, 5 sisällä 9 Kvidias First ja hänillä sisärataa pitkin 5 Back Simone. LVI neloset yhteistyössä neljännessä lähdössä, joka kaartuu jälleen etusuoralle. Tahti on sopuisaa 4 Tapiro Jet kärjessä, takana 8 Jolly Roy, toisella 7 Piece of Glory ensimmäisenä. Sen takana toisessa ulkona 2 Konny Sisu, 3 sisällä 3 PVT Cesar ja 3 ulkona 6 Mr. Big Star. Tempoa tulee lisää, kun lähdetään kirilenkille. 4 sisällä 1 Elliot Webb. Neljänteen ulos nostaa 9 Quidias First ja näin niin sisärataa 5. Back Simone. Tallikaartesta reilut 800 metriä matkaa maaliin. Johtopaikalla 4 Tapiro Jette, takana 8 Jolly Roy, toisella ensimmäisenä 7 Piece of Glory. Toinen ulkona 2 Konny Sisu, 3 sisällä 3 PVT Cesar ja kolmannessa ulkona 6 Mr. Big Star. Toinen tonni täyttyy ajassa 16.8. 4 sisällä 1 Elliot Webb, nyt 6 Mr. Big Star, kolmannesta ulkoa kiriin, toiselle nostanut porukan keskellä 5 Back Simone, nyt pussissa, kolmatta kiriin myös 9 Quidias First, kun kaarteesta 400 metriä matkaa maaliin. Johtopaikalla 4 Tapiro Jette, toisella 7 Piece of Glory, 8 Jolly Roy ja nyt mitan verran kärkihevosesta johtavan takana, toisessa ulkona pussissa Konny Sisu, kolmatta kirii 6 Mr. Big Star, ulkoa myös 9 Quidias First, 1 Elliot Webb kärkeä vielä matkaa, jossa 4 Tapiro Jette johtaa, 7 Piece of Glory toisella, kolmatta 6 Mr. Big Star ja ulkoa kirii hyvin vielä 9 Quidias First, nyt kakkoseksi ja lähestyy johtavaa Tapiro Jette, Quidias First, tasaista, mutta näyttää taisi Tapiro Jetiltä. Päätös puolikas lähtöön 40 minuuttia lähdön 5 esittely. Lähdön 4 voittaa 4 Tapiro Jette, Tapio Perttunen 15.7.
Neljännessä lähdössä yhteistyössä oli LVI-neloset ja sen voittajana esittäytyy etusuoralla numerolla 4 matkaan kiihdyttänyt Tapiro Jet. Marita ja Markus Kiiski Vieremäeltä omistavat. Markus Kiiski on hevosen valmentaja ja ohjeistuksesta vastasi Tapio Perttunen. 15-7 voitto tulos, lämpimät onnittelut. Neloset yhtiöt. Paremman palvelun talotekniikkaa pääkaupunkiseudulla. Voittaja onnittelemassa LVI Neloset ja NCC-henkilökuntaa. Vermossa alkaa pikkuhiljaa sade yltyä, tai ainakin tihkutus kovenee. Neljännen lähdön voittaa Tapiro Jet ja Tapio Perttunen ja hevosen valmentaja Markus Kiiski saatiin myös tämän. Tuu Tapio tuohon. Kiitos. Onnea. Kiitos. Hei, ihan ekana pakko kysyä tuolla takasuoralla, kun sä rupesit pyytää hevoselta vauhtia, niin se laittoi päätä silleen alas. Miksi? En tiedä, kato, se juoksee ilman sekkiä, se on niin ravuri, että se... Se joo, mulla, se ei, yleensä se ei ole tehnyt tätä, mutta nyt se teki takaisin, että se ei ollut kyllä kaukana maastakaan se pää enää. Että en tiedä, että miksi. Että tuossa kun lämmittelee, se joskus tekee sitä, mutta nyt se teki tuossa takasuoralla tosissaan. Että se oli vähän uutta. Mutta se kertoo siitä, että vaikka hevonen juoksee kovaa ja mennään lujaa, niin se on aika rento. No joo, tämä on rento hevonen ja se oli vähän, ei ollut ehkä aivan semmoinen, mitä sinä edessä tarvitsisi olla, että hieman oli laiskempi, mutta se on myös tämmöinen, jos on vähän tämmöinen nahkea, sateinen keli, niin se ei kyllä siitä tykkääkään, että se on huomattu, että ei ole silloin parhaimmillaan. No matka oli 2,6. Se sopi tälle hevoselle hienosti. No joo, kyllä me tiedettiin, että kyllä se matkan menee, kun saa tasaisesti juossa. Ja tuossa Arilla lähti tosi hyvin se hevonen ja mä arvelin, että sillä vähän painaa se. Ja onneksi ymmärsin lähteä ajamaan eteenpäin ja sain keulet ja siinä sain ajaa sitten kyllä rauhassa. Että se helpotti meidän tehtävää, mutta kyllä Janne tuli tosissaan kovaa sen lopun, että pienet oli marginaalit maalissa. No Tapsa, pakko kysyä myös, Stop the Press jäi pois. Kerro miksi? No ei mitään, se vähän oli, pikkas oli toinen etujalka vähän turvoksissa ja se ultrattiinkin ja katsot, siinä ei ollut mitään vikaa, mutta oli vähän oli pöhöllään, niin omistaja Timo sanoi, että ei kannata lähteä, se on pienintäkään turvotusta, niin sen takia jäi pois, että pari viikon päästä jatketaan. No sitten vielä Markus Kiiski, tervetuloa tänne. Nähdään sinun iloiset kasvot tuonne Toto TV:senkin. On komea hevonen. On se, tosi hieno hevonen ja ei usko, että se on 10-vuotiassa kuin varsa. No te olette tullut Vieremältä. Äsken juttelin Pakkasen Tuomaksen kanssa, että sä oot vielä vähän kauempaa. Ootteko Maritan kanssa kaksi liikenteessä? Joo, Maritan kanssa kaksi olla ja Pakkanenhan on ihan etelästä, että se ei ole siellä päänkään, missä myö ollaan. No ei, mutta kun Vieremältä laitettiin nokka kohti Vermoa ja kannatti lähteä. No, katsotaan vielä toinen hevonen, mutta tämän suhteen kannatti. Todennäköisesti nyt kausi on paketissa, pitkä kausi, näky oli vähän nahkea, ei tykkää tuosta märästä raasta. Niin todennäköisesti kausi paketissa, niin mukava lopettaa Vermon voitto. No se on justiinsa näin. Seuraavassa lähössä numerolla 3 Harjujen Roomio. Minkälaiset odotukset? No jos se menee ravia ja tuo kuski muistaa viimeisen kurvin ajat tarkasti, niin kyllä minä odotan, että se pärjää sekin. No niin, toivottavasti Tapsa kuunteli nämä nyt, että viimeinen kurvi tarkasti. Paljon onnea, Markus. No niin, hyvä, kiitos. Neljä ja puoli minuuttia aikaa lähdön 5 esittelyyn. Nyt tulee edistys neljännessä 4 Tapiro Jet, 9 Quidias First, 7 Piece of Glory, 4-9-7. Tapirojet vielä kunniakierrokselle. 6-5 avauskohteen voittajana on
Onnittelut vielä koko porukalle. Reilut 3 minuuttia esittelyyn, mennään tuloksiin neljännestä. Voittaja 4, Tapio Jette, Tapio Perttunen ajalla, tai kertoimella 2.17. Sijakertoimet 1.16, 1.80 ja 3.41. Kaksarkerroin 7.33. Toto 6-vitosessa vaihto jackpot-kierroksella 169 085 € ja 10 senttiä. Avauskohteen voittaa suosikki Tapiro Jett, peliprosenttiin 35 ja lähtöarvo 6-vitosessa on 88 senttiä.